Tervehän kaikille, suositte täällä. Joo. Paska intro. Ai niin, mun pitääkin diletaa. Ehkä mä tässä kohtaan. Tänään voitais tän koneen kimppuun ruveta. Katsoo, että mitäs tästä tulee. Tänään vois käydä kylällä. Tästä tulee vähän pidempi jakso ehkä kuin edellisestä. Viime jakson kasattiin tää ja koin, että tulee vähän liian lyhyt. Koska nää on sillä. Tehdään varmaan kuvana jonkun verran. Se lukee tällä viikonlopulla jaksoja. Se alkaa tulla semmoista jakso 2 päivässä. No niin meneehän näyttää. Tää. No 7. Saa nähdä kuinka pitkälle pääsen Mortaalissa. No hirveän pitkälle ikinä Summerin Mortaalille päässyt. Mutta ehkä mä onnistun nyt siinäkin. Katsellaan kohta vähän lisää. Mä jatkan tätä kasaamista. Nyt olisi koneen valmiin. Tehdään tämmönen taikatemppu eli... Tada! Täällä on kone kiinni. Seuraavaksi pitäisi savettaa ja lähtee kylille. Nyt kun liivataan tulla takaisin, meillä ei pitävänä olla tarroja. Mä otin moneen pois. Kurkataan miten kävi. Mennään pihalle. Ja joo. Nyt on täysin vakio satsuma. Täysin vakio satsuma. Joo, voisi tehdä tilaus tästä. Eli me halutaan seosmittari, lisämittarit ja lumilainen jäähdytin tuplaflekteillä ja kompakti hylsysarja. Ne on ehkä ihan hyvät.
Mipä kannattaa mukana? Wow. Huikea tämmönen kävelyasento. Katsos kurkkakappale saadaan Enolta Rahulia. Oi, aika hyvin. Ihan hyvä raha. What? What? Hetkonen. Pöhle teksturis. Pitäis ehkä toi pois. Okei. Pitää kosavettaa ehkä vielä uudestaan. Mitä nää äänetkin on tässä? Eikö nuo käynnistysäänet on itse asiassa yksi toinen modi-juttu. Mulla on sattumassakin toiset käynnistysäänet. Onko realistiset? Tän nyt uisompi. Joo. Tämähän menee hienosti. Joo, ehkä mä kääntelen toi ja pakkaan ton traktorin ja pistän sen kuntoon. Joo, nähdään kohta. Joo, mä ajattelinkin tehdä jotain veneellä tällä kertaa. En mä tuolla jaksa lähteä tuolta säätelemään, niin tullaan kydälle tästä. Ei varmaankin mikki kuulu yhtään. Kokeillaan vaikka saisin jonkun pienen toivolapsen tehtyä. Kokeillaan. Joo, nyt oltais perillä. Sitten ois näitten heittely. Miksi tää lentää aika pitkälle? Nyt kyllä konstaapeli ylittää valtuutensa. Ei, täällä on no... heti. Niin? Autokuskina me oli kadetti. Hei, mene pois. Älä pilaa meidän näytelmää. Ne pois! Hei, mene pois. Älä pilaa meidän näytelmää. Mä ikinä nähnyt tuota näytelmää. Hei, mene pois. Mä olen poissa. Joo. Sitten otan näitten heittely.
Nyt oltais taas täällä kaupalla. No päivä, mikä sinut tänne kirkonkylälle lennätti? Ruokaa. Iljukamat. Minun pitäisi tuo pubi aukasta ihan Sulakkeita. kohta. Jos sulla jotain vielä on, niin nyt olisi hyvä aika ostaa. Röyteitä. Tämä on tuo erikseen. Seuraavaksi on sitten näitten heittely tonne. Kiitoksia ja tervetuloa uudelleen. Jekkaannin täytty. Kattellaan kohta. Nyt oltais kotona. Pitäis nää kohta heitellä paikalleen. Toi tonne. Kiljut valumaan. Liikut nyt. Mikä mun alkaa ehkä lopettaa tätä videoa. Mennä editoimaan, yrittää ehkä jotain uusia juttuja, opetella ehkä paremmin. Pitää onkin kiljut tulee tässä jaksossa vielä. Sulakkeen menee tänne. Tohon. Noi tonne. Säädin äsken vähän OBS:nkin asetuksia, että kuuluu vaan peliäänet ja miki. Ei varmastikaan kuulu mitään muita ääniä. Vaan vaikka tää video kuunnella tässä samalla. Ainakin toivottavasti se toimii nyt niin. Koska täällä on vedet valunut. 2, 3, 4, 5. Tossa 6. Ja hiiva. Kansi päällä. Sinne niin. Ja täällä oli valo päällä. Mä ehkä vähän siivoilen. Mut joo, hei. Kiitos jos katoit. Näkyy ensi jaksossa. Se on moro.